Hyvä. Kello 8:30, torstai-aamu, ulkona sataa, täällä on lämmin. Tervetuloa systeemisen fasilitoinnin webinaariin. Ja tervetuloa myös mun puolesta. Joo. Sulla on se diaohjain siinä. Ja sun pitää mennä tähän kuvaan. Tähän näin. Niin sitten nyt sä pääset sieltä dia. Just näin. Okay. Eli tervetuloa. Mä oon Leni Grünbaum. Vieressä Jarmo Manner, mukaan olla sun kanssa täällä satana. Ja ajateltiin viettää tämmöinen intensiivinen 45 minuutin systeemisen fasilitoinnin parissa teidän kanssa. Mukavaa, että teitä on täällä monta. Ja me, siis jos tämmöinen tekninen näkökohta ihan ensimmäisenä, eli me ei kuulla teitä, te kuulette meidät. Jos teillä on kysymyksiä, kommentteja, niin teillä on tämä questions-kenttä siellä, niin sitä kautta pystytte viestimään meille ja me voidaan sitten palata niihin asioihin tämän webinaarin aikana. Mutta ehkä muutama sana meistä. Jep. Eli itse, siis molemmat itse ollaan kauppatieteilijöitä, perus sieltä tullaan ja ollaan kovasti psykodraaman kanssa touhuttu tässä vuosien ja vuosikymmenien mittaan. Mun pääfokus ehkä nyt tähän tämänpäiväisen teemaan liittyen on tämä systeeminen coaching, jota koulutan täällä meidän coaching houseissa. Ja olen äärimmäisen kiinnostunut erilaisista systeemeistä. Se oli kyse yksilöistä, tiimeistä, ryhmistä, yksiköistä, organisaatioista tai sitten yhteiskunnan systeemeistä. Ja omat kohdaltani niin samat sanat. Ja musta aikoinaan piti tulla pikkupoikana systeemiekonomi, mutta sitten musta tulikin HRD-ekonomia laskentamaisteri, mutta että maailmani mullistui aikoinaan, kun olen kirjannut Social Psychology of Organization katsiakaan, joka tuo systeemiajatteluorganisaatioon. Eli tässä on pikkusen vuosia niin kuin tullut funtsittua näitä juttuja, mutta mennään asiaan. Mennään. Joo, on hyvä. Tämä on musta ihana. Onko tämä samoilta ajoilta muuten kuin silloin, kun sä luit? Itse asiassa pikkasen aikaisemmin, kun mä aloin opiskella. Okay. Musta on vaan ihana kuvaa tätä nykymaailmaa ja ennakoimattoman problematiikkaa. Kuka olisi uskonut, että tuosta jengistä, tuosta vasemman alakulman pikkupojasta tulee se, mitä on. Ja jos sinne olisi tullut joku konsultti, niin mitäköhän se olisi kyennyt tekemään. Ja tämä on yksi, mitä me vähän pohditaan, mutta tavallaan tämä ennakoimattoman problematiikka, miten me eletään sen kanssa ja saadaan jotain oikeasti uutta jännää aikaiseksi, niin se on yksi meidän teema. Mitä muuta sinulla tulisi tästä mieleen? No minulla tuli mieleen, että katsotaan, mitä tänään tapahtuu. Joo. Joo, eli tämmöisillä teemoilla yritän ymmärtää sitä, että no miksi nyt sitten tämä vanha hyvä fasilitointi ei riitä, vaan miksi halutaan tämä addiktiivisien eteen ja vähän, että mitä kaikkea siihen voisi kuulua ja mitä se tarkoittaa sen fasilitaattorin kannalta, mikä on muuttunut, eikö vaan? Joo, hyvin kiteytetty ja tavallaan tässä vaiheessa voisi todeta, että yksi mitä me ollaan pohdittu paljon on tämä, että jos se vähän vetää mutkat suoraksi, niin konsulttiminen ja organisaation tietää, mitkä on niiden ratkaisut, että se on vähän niin kuin lääkäri, joka tietää, että miten potilas hoidetaan kuntoon. Sitten perinteinen fasilitaattori menee organisaatioon leikkausvälineen kanssa ja sanoo, että tässä on teille työkaluja, leikatkaa itse, mä vähän tuen tätä prosessia. Ja sitten systeeminen fasilitaattori menee organisaatioon hyväksyen sen, että on aina osa systeemiä, menee ihmettelee jengin kanssa, auttaa sekä niitä käyttää työkaluja, että myös itse käyttää systeemisiä työkaluja ja niin kuin nöyrästi ihmettelee, jotta siellä yhdessä löydettäisiin uusia tapoja. Eli siinä on itse asiassa aika iso ajatuksellinen harppaus. Mä olen itsekin vasta jotenkin niin oivaltaan ne kerran. Joo, ja nyt tässä kyllä heti viriää niin kuin semmoinen aika tavallaan niin kuin rankka ajatus nyt niin kuin fasilitaattorin kannalta. Niin mä ajattelin, että se on sen kuin nöyrtymisen vaatimus, joka liittyy tähän systeemisen fasilitaattorin rooliin. Että juuri tämä, kun mä oon systeemin osa, joo, niin mä joudun niin kuin katsomaan itseäni niin kuin suhteessa kaikkeen tähän, mitä tässä tapahtuu, ihan eri tavalla.
musta toi, mitä sanottiin, se on tosi keskeistä, kun aikaisemmin jotenkin ajatellaan, fasilitaattori on siellä nurkassa, kuten mä itsekin joskus sanon, yrittää peukaloitaan, ja ohjaa sitä toisten prosessia, niin nyt selkeästi me ollaan ajassa, missä me hyväksytään se, että me ollaan aina myös osa prosessia. Kyllä. Ja me ei voida niin kuin ulkopuolisena katsoa, mutta me ollaan osin sisällä, osin ulkopuolella, jotenkin tämän kaksoisroolin kanssa eläminen on keskeistä. Ja tästä syystä, mitä Leni sanoi, niin sieltä nousee uudenlaista ajattelua, josta kuten tutut tietää, niin valokuvaus on yksi intohimoinen. Ja Leni on musta tosi fiksusti pohtinut paljon tätä ratkaisevaa hetkeä ja tehnyt siitä yhden opinnäytteenkin. Niin kerro jotain ajatuksista, mikä liittyy tähän ratkaisevaan hetkeen. Joo, me käytiin siitä sun kanssa toissa aamuna tiivistä keskustelua kanssa. Puhutettiin sitä, että mikä se on se ratkaiseva hetki, tai oikeastaan niin kuin, että mihin se systeeminen fasilitointi kiteytyy, että me luotaisiin niitä mahdollisuuksia, ikään kuin luotaisi maisema, jossa voi tapahtua ratkaisevia hetkiä. Hetkiä, jolloin tapahtuu semmoista näkökulman laajentumista, ja jossa voi tapahtua semmoinen tavallaan oivallus valintojen tekemisestä. Että mä ymmärrän jotain enemmän, tai me ymmärretään yhdessä jotain enemmän siitä, että me voidaan päättää ja valita asioita. Me ei ehkä valita, tai sitten voi olla, että tämä johtaa valintoihin. Me ei tiedetä sitä, mutta ikään kuin se tulee mahdolliseksi. Joo, ja toi mitä sanot on musta jotenkin se uuden ajattelun keskeisimpiä ytimiä. Että hyvin paljon koetaan rakentaa prosesseja, jos me ennalta tiedettäisiin, mitä tapahtuu suurten kahden vuoden aikana tai ainakin yhden työpajan aikana, pahimmillaan minuuttiaikataululla. Ja se poistaa koko tämän yllätyksellisyyden mahdollisuuden. Ja se on niin hauska, kun tuossa kalvos keskellä on Boston Consulting Groupin strategiakeskustelu liittyvää ihan sama. Niin strategiakeskustelu, joka on systeemisen fasilitoinnin yksi mahdollinen sovellusalue, niin jotenkin se, että asiat voi järjestyä nopeasti uudelleen ja että fasilitaattorit luo sen tilan, niin kuin Leni sanoi musta tärkeästi, niin se on hukattu. Ja sitä niin kuin tukee tämä, että tulee hurmushenkinen fasilitaattori, joka innostaa muut, saa hetken aikaa semmoisen hybriksen, mutta sitten oikeasti ihmisten omassa ajattelussa ei tapahdu uudelleen organisoitumista. Ja toi kans, mitä Leni nosti esiin, niin se kans kertoo sitä, että yksi työkalu tai kymmenenkin hyvää työkalua ei riitä. Eli sata! Ei, ja itse asiassa ei ole koskaan työkalukysymys. Se on ihan sama, niin kuin mä oon huomannut, kun mä oon paljon tehnyt johtoryhmäfasilitointia, niin yksi jana oikein käsiteltynä voi muodostaa päivän ohjelman ja saada sen aikaa, että johtoryhmässä niin kuin niiden mindsetit muuttuu ihan rajustikin, harppauksenomaisesti. Ja silloin se pointti onkin se, että siellä on rakennettu semmoista taustaymmärrystä, jonka pohjalta voidaan valikoida yksinkertaisia juttuja, just mitä Leni nosti, tätä ratkaisevaa hetkeä, joka tuottaa sitä ratkaisevaa hetkeä. Ja tuossa on vaan nopeasti nappasin eräästä kirjahyllystä joitakin kirjoja, jotka musta niin kuin luo sitä pohjaa. Ja tässä niin kuin kietoutuu sekä tämä uusi aivotutkimus että kommunikaatiotutkimus, että sitten ennen muuta niin kuin tämä uusi organisaatiopsykologia. Ja sitten minun on pakko vielä lisätä niin kuin tunteja. Että kun tuossa on tuo Lummenmaan erittäin hyvä kirja, mikä on siis kansainvälisestikin ihan huipputasoa, tunteiden psykologiassa, niin siinä se perusajatus on, että tunteet on ihmisen toiminnanohjausjärjestelmä. Ja silloin kaikki tunteet on tärkeitä fasilitoinnissa. Meidän pitää niin kuin niiden tunteiden työstämisen avulla myös tuottaa näitä ratkaisevia hetkiä. Ja nyt kun perinteisessä fasilitoinnissa lähdetään jäänsärkiöstä ja muusta, jos luodaan vaan pääsääntöisesti miellyttäviä tunteita, niin se ei riitä, koska silloin me suljetaan pois paljon. Usein se, että me kohdataan epämiellyttäviä tunteita, ahdistuksia, pelkoja, ne luo pohjaa sille, että voi syntyä uudenlaista ajattelua. Se on mun kokemuksien keskeistä. Mitä sinulla tulee tuosta mieleen? Paljonkin. Ja yksi, mikä tulee mieleen, on oikeastaan se, että
nyt fasitoinnissa me tiedetään kaikki, että se yksi fasitoinnin perusajatus on se divergenssi ja konvergenssi, eikö vaan? Ja tästä minun tulee mieleen nyt se, että mikä tässä on niin kuin muuttunut tässä niin kuin liittyen tähän divergenssi- konvergenssi-ajatukseen, niin se on itse asiassa se, että että mitä systeemisessä fasitoinnissa avataan tunteita, avataan asioita, jotta löydetään se keskeinen jännite, jota työstämällä päästään ikään kuin siihen muutoshetken mahdollisuuteen. Ja siinä niin kuin se konvergoituu. Tämä on itse asiassa tosi mielenkiintoinen ajatus. Tuo on minusta yksi keskeinen, mikä me löydettiin niin kuin kiteytyneestä, koettiin yhdessä miettiä, mitä tämä kiteyttää. Juuri tämä niin kuin ydinjännitteiden löytäminen ja niiden tekeminen näkyväksi. Ja se, ei tapahdu, eikö se tapahdu yksin niin kuin fasilitaattorin päässä, eikä yksin siellä osallistua, vaan se tapahtuu nimenomaan yhdessä. Joo. Ja se on just näin niin kuin vastakohtaisuuksien tuottaminen näkyväksi eri keinoin. Kyllä. Ja riippuu siitä ryhmästä, että mitkä on sopivia. Ei mitkä alkaa nimetä stereotyyppisesti eri ryhmiä, niin. Ne on tärkeää, että ne on hyvin erilaisia. Kyllä, se on just näin. Ja näistä kanssa seuraa, että me voidaan soveltaa fasilitointia hyvin niin kuin erilaisiin alueisiin. Ja silloin mun oma usko on, että fasilitointi tulee korvaamaan tämän, voisi sanoa, niin kuin systeemisen coachingin kanssa hyvin paljon kaikista perinteistä kehittämistä. Tulee siirtymään myös tähän arkeen. Mm-hmm. Tuossa on joitakin kerätty nopeasti näitä sovellusalueita, että jos tuolla oikeassa alakulmassa on tämä, että miten oikeasti tällä hetkellä löydetään keinoja, mitkä tuottaa aitoa kilpailukykyä, ja samalla siinä oikeassa ylhäässä tämä niin kuin pointti, että miten etsitään uusia organisoitumismalleja ketteryydestä ja muusta, ja sitten tavallaan tämä vasemman alakulman Edgar Scheinin, joka edelleenkin on yksi kuruista, niin jotenkin tämä 80 kaveri kirjoittaa kirjan nöyrästä ihmettelystä, niin se on jotenkin tämä systeemisen fasitoinnin perusasia, että vaikka meillä on kauhean määrä, saadaan rakennettua ymmärrystä, niin kuitenkin yhdessä ihmetellään sitten, että minkälaista asioista on kysymys ja mitkä on ne jännitteet. Jos tavallaan teema, niin kuin edelliskin kuvasin, niin tässäkin on tämä, että miten ratkotaan mahdottomia ongelmia. Mitä? Sulla tulee. Eikö nyt mennä eteenpäin? Ja tämä on myös yksi, mikä niinku kuvaa sitä fasitoinnin moderniin maailmaan, missä ymmärretään, että asiantuntemus ja ymmärrys ei ole yksilön ominaisuuksia, vaan ne tulee siitä yhteisestä vuorovaikutuksesta. Kyllä. Ja se on niinku tavallaan se pointti, mitä tilaa me koitetaan rakentaa. Joo, ja tämä tietysti korostuu nyt. Tämä on hyvä aika puhua tästä, kun Sipilä ja kumppanit tekee yötäpäivää töitä uuden hallitusohjelman eteen. Ja se on hyvä esimerkki tästä, että on kyllä tosi pirullinen tilanne kyllä. Ja pirullinen sotku. Eli et kun näitä kysymyksiä on yhä enemmän, yhä useammassa paikassa ja ne koskee meitä niin kuin organisaatiotasosta riippumatta. Että miten me voidaan ratkaista, kun me ei oikein ymmärretä, me ei oikein tiedetä ja me ei oikein hallita tätä tilannetta. Niin siinä kohtaa niin nimenomaan tämän yhdessä nöyrän ihmettelyn tarve, eikö niin kasvaa kyllä. Potentiaalisesti. Ja siinä tulee just tämä, mitä nyt puhutaan pirullisista ongelmista, josta sote on tämmöinen pirullinen ongelma, tai sitten se on oikeasti täysin sotkunen ongelma. Kyllä. Ja jotka on hyvin samanlaisia, mitä nyt on organisaatiossakin. Ja niin kuin oikeastaan se pointti on se, että ollaan siirrytty pois ajasta, jos me voitaisiin ratkaista ongelmia. Nyt enemmän me pyritään siihen, että me tietysti mielessä hallitaan mahdottomia ongelmia ja löydetään niille osittain ratkaisuja, mitkä vie pikkasen eteenpäin. Ja se tapahtuu kokeilemisen avulla. Ja silloin systeeminen fasitointi niin kuin tukee sitä, että me tunnistetaan näitä vastakkaisuuksia ja dilemmoita, joita tarvitsisi hallita ja tasapainottaa. Se kysymys on aina, että mitä me tasapainotetaan tavallaan ratkaisuetsimisen sijaan ja missä me tehdään korjausliikkeitä ja miten me opitaan. Ja siinä mä ajattelin, että tässä tulee olennaisena osana sitten sen ihmettelyn lisäksi tai sen niin kuin sitä täydentämään,
niin tulee se meidän kyky sietää sitä ratkaisematonta ja olla sen ahdistuksen kanssa, jota se jatkuvasti tuottaa. Et kun tää ei vaan, tästä ei saada valmista. Joo, toi on musta hyvä pointti, kun siinä taas nuo tutkijat on nimennyt on kanssa organisatoriseksi tuskaksi, mikä mä näen koko ajan matriisiorganisaatiossa ja ylimmän johdon kanssa, että ihmiset kokee niin kuin valtavaa tuskaa. Kyllä, kyllä. Ja nyt jos sitä tuskaa niin kuin laastaroidaan, niin se vaan pahenee. Ja siinä mielessä just toi, mitä nyt ollaan niin kuin systeemisen fasilitoinnin kanssa rakenneltu, niin just tämä, että kyetään tuottaa se tuska näkyväksi, siihen liittyvät jännitteet ja ristiriidat ja sitten työstää niitä, riippumatta siitä, että onko se kyse koko organisaatio, johtoryhmä, tiimi tai sitten joku projektiryhmä ja niin edelleen. Kyllä. Ja, yksi tarina sulta, yksi tarina muuta. Joo, aloita sä. Mulla on niin... Valitse. Okei, no mä aloitan. Karkkikauppa. Karkkikauppa. Siis tässä on, molemmat ollaan koko 2000-luku touhuttu tämän tyyppisten asioiden kanssa, ja se on jännä, miten oma ajattelukin on niin kuin muuttunut, alkanut tajuta sitä, miksi joskus kokee, että on onnistunut asiakkaiden kanssa. Mutta jos mä nostaisin itse asiassa ihan oman kokemukseni 90-luvulta, kun mä olin aikoinaan yhden softatalon johtoryhmässä, ja me saatiin huonoa palautetta vanhoilta asiakkaalta meidän asiakaspalvelusta. Tehtiin siis asiakasyhtyvässä tutkimus, ja se oli muistaakseni jotain 3,5 se asiakaspalaute, mikä me saatiin. Ja sitten me tehtiin johtoryhmässä yksi päätös, että muutetaan meidän kielessä yksi sana. Ja tämän päätöksen jälkeen koko johtoryhmä systemaattisesti käytti tätä yhtä uutta sanaa, ja runsaan 8 kuukauden kuluttua tehtiin seuraava asiakastyytyväisyyskysely, ja se tyytyväisyys oli kasvanut muistaakseni 4,3 tai 4,4, eli se oli lähes 1 yksikön 5-portaisessa asteikolla parantunut. Ja oikeasti me muutettiin vain yksi sana. Ja sitten mä pidin yhden luennon, missä kerrottiin, että miten asiakkaalta tulee kassavirtaa. Ja se sana, mikä me muutettiin, oli, että siellä organisaatiossa puhuttiin vanhoista asiakkaista ja uusista asiakkaista. Ja me alettiin puhua systemaattisesti nykyisistä asiakkaista, jolloin tämä kielen muuttaminen, että me muutettiin se kielisysteemi, niin se alkoi vaikuttaa ihmisten käyttäytymiseen. Palkitsemisjärjestelmät, kaikki säilyi ennallaan. Ja se oli niin kuin jännä huomata, miten se jotenkin niin kuin levisi nopeasti. Ja nyt systeemisessä fasilitoinnissa on tyypillistä se, että me tavallaan tunnistetaan N-kappaletta systeemejä. Ja sitten me pyritään valitsemaan niistä aina joku systeemi, missä tapahtuva muutos aiheuttaisi eniten heijasten vaikutuksia. Ja noin muut keissit kuin aika paljon samoja. Osa on semmoisia, että on tehty fasilitaattorin ja konsulttiroolissa osa ihan niin kuin omassa johtajan roolissa toteuttanut niitä. Sun tarina. mä ehkä tekee mieleen kertoa tämmöistä muutoshetkestä. Yhden organisaation esimiesryhmän kanssa, jossa olisi johtoryhmäläisiä ja muita esimiehiä, semmoinen 15 kappaletta, ja puhe oli tavoitteista. Ja tavoitteiden johtamisesta tai suoritusten johtamisesta. Ja äärimmäinen jähmeys, äärimmäinen hiljaisuus. Jotenkin semmoinen olo, että mä ajattelin, että onko mun jalkapohjassa liimaa vai mitä. Ja kukaan ei puhu mitään. Ja sitten pysähdyttiin ihmettelemään, mistä mahtaa olla kyse. Ja erilaisten tai itse asiassa tunnistaminen tapahtui siinä kohtaa, että tässä ei ole keskustelua johtoryhmän ja esimieskunnan välillä. Ja se johti sellaisen jännään tilanteeseen, että lopulta me sitten keskusteltiin siitä, että mihin minä sitoudun. Mihin minä sitoudun. Ja tämä oli ensimmäinen kerta, kun siinä organisaatiossa puhuttiin niin kuin esimiesten kesken yhteistyöstä. Joo, tosi iso pointti. Ja se on muuttanut aika paljon asioita tässä organisaatiossa, eli siinä, että se on ikään kuin avautunut nämä kanavat esimiesten ja johtoryhmän, sekä esimiesten johtoryhmän, mutta koko esimieskunnan sisällä, jolloin siellä keskustellaan yhteisistä asioista yllättäen.
tuohon on melkein pakko lisätä, että kun tämän kevään johtoryhmän fasilitointikokemuksen, kun minulla on useammin tämmöinen pidempi prosessi, niin se oikeastaan se muuttava hetki on ollut se, että ihmiset saa kokemuksen uudenlaista keskustelusta. Kyllä, ja kyllä. Ja ne puhuu oikeasti strategisesti tärkeistä asioista. Ei juoksentele metsässä halaamassa puita. Eikö? Ei, vaan ne on huomaamatta ohjattu siihen, että ne tajuaa, että hehän pystyy puhumaan asioista, mistä he ei koskaan aikaisemmin puhunut. Hmm. Ja sitten siihen voi tuottaa uudenlaisia näkökulmia näillä moderneilla lähestymistavoilla. Joo, se on hyvin sanottu. Jep, meidän pitää järjestää uusi pelkästään meidän tarinoista. Mä tiedän, että sulla on monta. Mitäs me tästä vielä lisätään, kun mulla on koettu hahmottaa tätä irtiottoa perinteiseen fasilitointiin ja systeemiseen fasilitointiin? Minkä sä nostaisit keskeisesti täältä? Nyt mä ajattelin, että mä oon puhuttu näistä muista, mutta tämä muutoskompostori oli ihana keksintä. Kiitos siitä. Kaksi muutoskompostoria tässä siis yhdessä käy keskustelua. Juuri se ajatus, että kun tässä haetaan niitä keskeisiä jännitteitä, niin silloin se yksi keskeinen kyvykkyys, jota tässä myös lisätään, on se kyky sietää ja jopa niin kuin ehkä parhaimmillaan viihtyä näissä jännitteisissä tilanteissa. Nehän on myös hirveän kiinnostavia ja inspiroivia parhaimmillaan. Mutta jotta se voisi tapahtua tässä organisaatiossa tai ryhmässä tai mikä porukka siinä nyt sattuu olemaan, niin silloin fasilitaattorin täytyy sitä kyvykkyyttään käyttää. Ja tässä muuten tulee yksi keskeinen ero, eikö tuu perinteisen fasilitoinnin ja systeemisen fasilitoinnin välillä, on juuri se, että tässä oikeasti tapahtuu sen kyvykkyyden kasvua siellä organisaatiossa. Että ei vaan fasilitaattori, ei vaan tullut ja ollut loistava ja ihana ja innostava, ja sitten lähtee pois ja kaikki jatkuu ennallaan. Joo, kuten tuohon jälkimmäiseen, niin yksi asiakas sanoi aikoinaan, että kun hän käy Helsingissä näissä herätyskokouksissa, ne innostuu suunnattomasti. Ja sitten kun ajaa kotiin päin omaan yksikkönsä vetää sitä, niin Karkkilan kohdalla hän muistaa oma yksiköt ongelmat ja kaikki tämä hybris katoaa. Et se on niinku 70 kilometriä tämä kannettu vesi ei kaivossa pysy ilmiö. Se on vähän huonoitu. Kyllä. Ja silloin sitten taas, kun niinku se tunnemaailmakin rakentuu ihmisistä itsestään vähitellen ilman semmoista hurmoshenkisyyttä, niin silloin mennään alhaalta ylöspäin. Ja se jää pysyväksi. Kyllä. Ja tuosta on jotenkin jännää, mitä mä oon tosielämässä tämän suhteen. Ja sitten se toinen tärkeä, ja mikä musta on kiva, että sä oot tiestunut tähän oikeastaan meidän keskustelusta yhdessä syntyneeseen muutoskompostori-ajatukseen, niin siinä on just tämä, että fasilitaattorin tehtävä välillä on lisätä ahdistusta ja säädellä sitä rajoja, että se pysyy semmoisena, että ihmiset on mahdollisuus se kohdata. Ja tämä on oikeastaan niin fasilitoinnin oppimisessa yksi minusta niin haastavampia juttuja. Ja tämä on yksi, mitä me on aika paljon mietitty, kun me yllätys ajetaan toteuttaa systeemisen fasilitoinnin valmennusta syksyllä, johon kaikki tekin olette tervetulleet pientä korvausta vastaan. Niin jos tämän pohtiminen, että miten fasilitaattori säätää sitä ryhmän ahdistusta, että ei mennä niin liian kepeään semmoiseen, että laitetaan läskiksi, mutta ei myöskään, mitä mä oon nähnyt tosi paljon, että tuotetaan liikaa ahdistusta, mitä ihmiset ei pysty käsittelemään. Tai pahimmillaan sitten sotketaan työhtössä kehittyneen fasilitointi ja terapia, jos käytetään semmoisia lähestymistapoja, jotka ei kuulu työyhteisöihin. Että tämmöinen niin työyhteisökontekstissa sopivan ahdistuksen säätely, jotta ihmiset tavallaan menis eteenpäin, mutta pystyisi koko ajan ottaa vastaan sen uuden ajattelun, niin se on jotenkin kans tää systeemisen fasilitoinnin yksi, tai ainakin systeemisen fasilitaattorin yksi keskeisesti opeteltava juttu. Ja sitä osa kans noista kirjoista, mitä mä oon nostanut esiin, niin käsittelee. Ja tuossa tulee kiinnostava tavan esiin just tää, että puhutaan ahdistuksesta, ja sitten mä ajattelin, että sen, joka perinteisesti liitetään fasilitointi, on tämä innostus. Tämä on niin kuin energian johtamista, tämä on, ja sitten on erilaisia niin kuin kvaliteetteja tässä energiassa. Tuo on tosi keskeistä, koska se, mikä syö ihmisten innostuksen, ja jonka aistii siltä, vaikka kaikki muuttuu kivireen vetämiseksi, ja se me tunnistetaan fasilitoidessakin. Kyllä. Ja silloin se kertoo, että siellä ottaa ratkaisemattomia kysymyksiä.
jotta ei ole työstetty. Ja se näkyy energian katoamisena. Ja sitten voidaan tehdä tätä traditoristi fasilitoottoria laastarihoitua, tehdään jotain näennäisen kivaa, jos saadaan 50 tunnelma kivaksi, mutta se ei oikeasti muuta sitä. Ja sitten taas kun tavallaan siihen ahdistukseen ja jähmettymiseen liittyvät ristiriidat saadaan tuotu esiin, niin se laukaisee. Muistan yhden laajennetun johtoryhmän, jossa se laukaiseva tekijä oli se, kun yksi johtaja sanoi, että tämä koko organisaatiohan voi kadota. Aivan. Ja sen jälkeen ne oli kattonut kuolemaa silmästä silmään, ja se niin kuin aisti, miten muutamassa sekunnissa koko tunnelma vapautui. Enää ei ole mitään pelättävää, nyt aletaan futsia, miten me pysytään hengissä. Aivan. Ja miten me kasvetaan. Ja itse asiassa se oli käännekohta koko siinä kehittämisessä. Ja tämä on se, mitä niin kuin systeemiset interventiot voi myös tarkoittaa. Sitten mä keräsin sulla. Oota, nyt pysähdytään hetkeksi. Me puhutaan koko ajan. Mä oon unohtu polli. Mä juuri. Se äsken, mutta joo. Mikäs niistä otetaan? Tai tiedätkö mitä, otetaanko polli vai tehdäänkö niin, että pyydetään ihmisiä, nyt on tullut hirveästi asiaa, pyydetään, että pysähtykää semmoiseksi 30 sekunniksi. Otetaan reflektiopaussi. Ja mä laitan kellonkin päälle. Hienoa. Ja jotenkin, että mitä sun nousee mieleen, mikä tässä on olennaista, onko joku kommentti, jonka haluat tuoda tähän, onko joku kysymys, jonka haluat tuoda tähän. Ja pysytään mekin rautota. Eikö vähän, mennään kakkoseen. Laitsetaan näkyviin tuon. Kysymys. Erittäin hyvä kysymys. Joo, onko se muutakin? Jos jatketaan, niin... Joo, vastataanko tähän kysymykseen? Joo, me saatiin erittäin hyvä kysymys. Joo. Ai, se ei nyt ollut muu. Joo. eli kysymys on, miten avaatte asiakkaalle systeemisen fasitoinnin lähestymistapaa, jota käytätte työskentelyssänne? Klassitivossa on erittäin hyvä kysymys, ja siis vastaus on, että se vaihtelee. Siis ennen muuta... Leni voisi täydentää ammattikuolta, mutta mä puhun tästä niin kuin oivaltamisen, oppimisen prosessista, joka tietysti nykyään lähti osilta startup-ajattelusta, että se miten me pärjätään on se, että me jotenkin aistitaan sitä, mitä on tapahtumassa, nähdään näitä uusiutuvia juttuja, sitten uskalletaan kokeilla ja viedä asioita eteenpäin, eli tämä launch and learn. Ja se sama pätee oikeastaan organisaation kehittämisessäkin, että meidän tarvitsee rakentaa semmoinen prosessi, joka mahdollistaa aitoa oppimista, joka tapahtuu ihmisten vuorovaikutuksessa. Sitten asiakkaiden kanssa puhutaan usein näistä tarpeista ja mitä ne tunnistaa, mitkä on usein niitä toisaalta mahdollisuuspisteitä ja toisaalta kipupisteitä. Ja mitä uutta me voitaisiin tuottaa siihen keskusteluun. Eli aika paljon kartoitetaan niin kuin niitä kysymyksiä, mitä asiakkailla on, ja sitten koetaan löytää niihin uusia lähestymistapoja. Ja siis vastaus on, että niin kuin tämän kaltaista luentoa, mitä on systeeminen fasilitointi, niin en ole koskaan asiakkaiden kanssa käynyt läpi. Niin. Enemmän niin. Niin kuin lähdetään aika niin kuin hands on siitä asiakkaiden problematiikka maailmasta, ja sitten niin sen oman meidän ymmärryksen pohjalta koetaan tuottaa siihen jotain yllättäviä näkökulmia. Ja sitten niin selittää just tätä organisaation ja yksilöiden ja ryhmien uusiutumisen prosessia, että mitä siinä tapahtuu, mitä moderni organisaatiotutkimus, aivotutkimus ja ties mikä helkkarin tutkimus tietää, niin viitteitä riittää. Okei, tämä voisi ehkä tämmöisenä täydentävänä näkökulmana tuoda vielä sen, että kyllä paljon
puhutaan myös siis sitä nöyrän ihmettelyn merkityksestä, että pysähtymisen merkityksestä, että tässä nyt kuitenkin useimmat meistä elää organisaatiosta, ainakin työskentelee sellaisten organisaatioiden kanssa, jossa on jatkuva kiire. Mm-hmm. Ihmiset juoksee paikasta toiseen ja ne oikein aina tiedä, mitä ne on tekemässä. Ja silloin sen merkitys, että sen sijaan, että pyritään väkisin ja hätiköiden hutiloiden ratkaisuihin tietämättä oikein, mistä oli kysymys, niin se on helppo ymmärtää jotenkin tämä pysähtymisen tarve. Mutta hei, sitten jatkuu itse asiassa tämä kysymys, eli kuinka suuri merkitys on sen liiketoiminnan ymmärtämisessä, systeemisessä fasilitoinnissa. Ja jos mä vastaan tähän nyt lyhyesti, siis totta kai pitää ymmärtää sitä niin kuin logiikkaa ja sen organisaation tavan niin kuin rakenne, että miten se palvelee, miten nämä rakenteet ja prosessit palvelee isossa kuvassa. Sitten mä ajattelin, että niin kuin yksityiskohtainen ymmärtäminen ei todellakaan ole välttämätöntä. Ei, siinä voi jopa sotkeutua, mutta kyllä musta on tärkeää, että niin kuin liiketalous ja perusjutut on aika selkeitä. Että kun mä teen johtoryhmäfasilitointia ja sitten hyvin paljon johtoryhmätason ihmisten coachingia, niin jos se mulla olisi näkemystä strategioista ja strategisesta laskennasta ja oikeasti niin kuin myös tästä kovasta puolesta, niin en mä kyllä sitä kovin monen kanssa tekisi. Et kun se on taas tämä niin kuin realiteettimaailma tietyssä mielessä. Ja silloin se on jotenkin, että miten me yhdistetään niin kuin tämän kaltaiset realiteetit ihmisten käyttäytymisen realiteetteihin. Että siinä syntyy niin kuin monta maailmaa, mitä tarvitsee kyetä yhdessä ihmettelemään. Kyllä. Ja se pointti ei ole se, että meistä kumpikaan, kun me on kokonaisuutta, niin pidettäisiin meidän luentoa markkinoinnista ja strategioista, vaan me hyödyntää sitä tietoa, että me osataan kysyä asioita, mitä me ei itse tajuta omalla taustallamme. Ja se on usein hyvä, että jos ei oikein ymmärrä, luottaa siihen, että vika hänestä ei omassa käsityskyvyssä, vaan että siinä todennäköisesti joku polttava kohta, mitä ainakin kannattaa niinku kysyä, että mitä siihen näin tähän liittyy. Aivan. Että kyseenalaistaa silloin tahtomattaankin. Sitä ajattelua, mutta odotat, ennen kuin mennään eteenpäin, tämä oli toinen tosi hyvä kysymys, ainakin yksi ehkä enemmänkin. Ja se oli, ahdistuksen säätely oli mielenkiintoinen ajatus, ja en miettimään, miten hahmottaa sopiva ahdistuksen määrä. Mitäs tähän sanot? Ei nyt mulla. Mä aistin sen kehossani. Ja niin kuin siinä mielessä, että jos mä koen, että mulla alkaa niin kuin itseäni aistaa vatsaan sattuu ja mulla alkaa tuossa sellainen tunne, että haluaa poistua paikalta, niin silloin mä tiedän, että ryhmässä on liikaa ahdistusta ja silloin mä teen jotain, jotta se ahdistus alkaisi lieventyä. Ja sitten toisaalta tietysti koko ajan havainnoin sitä jengiä, että miten ne tuntuu keskustelevan, mikä on kehon kieli, mitkä on äänensävyt ja kaikki tämmöiset. Voisin kertoa eilispäivältä yhden tilanteen, joka oli ihan mainio tässä suhteessa. Oli iltiluotin koko päivä ja aamusta lähtien viettetty yhdessä tämän porukan kanssa. Kello oli ehkä 2:30 iltapäivällä. Jotenkin siinä lounaan jälkeen siinä oli tosi hiljasta. Tosi hiljasta pitkän aikaa. Mä olin kysynyt muutamaankin otteeseen, että mistäkään tämä hiljaisuus nyt kertoo, että mä oon vähän hämmentynyt. Hirveän mielenkiintoisia asioita oli koko ajan esillä. Ja ajattelin, että se on yksi tapa kuunnella ahdistusta. Joo, ja sitten Lari kysyy, että mitä fasilitoinnissa enemmän tunteita kuin asioita vai tunteita asioiden kautta? Okei, se olikin mainio kysymys. Mä vastasin heti mieluumminkin ehkä asioita tunteiden kautta. Mutta sinänsähän toi ihan niin kuin rakas ystävän Kahneman on todistanut Nobel-palkinnon arvosasti, niin kysymys ei ole vastakkaisuudesta, vaan meillä on nämä kaksi ajattelujärjestelmää. Toisaalta tämä nopea
intuitiivinen, tunteisiin liittyvä ja sitten toisaalta rationaalinen. Mm. Ja kysymys on, että miten näitä niin kuin tasapainoisesti työstetään. Ja sitten nuo päätöksenteon tutkijat on tuottanut esiin sen, että kaikki päätökset pohjautuu aina tunteisiin. Ja se ero on se, että ollaanko me tietoisia tunteiden vaikutuksista vai ei. Juuri. Ja siitähän on, ja sitten se toinen on tämä, että Turun kauppakorkeakoulussa tehtiin 2000 muistaakseni yksi väitöskirja, missä todettiin suuryritysten investoinneista, että investointipäätöksissä keskeinen pointti oli aina se sosiaalinen prosessi. Investointilaskelmat oli siellä 3 tai 4. Ja jokainen kunnon laskentakoulutuksen saanut tietää, että kun muutetaan laskentakorkokantaa, niin me saadaan investointilaskelmat juuri sellaiseksi kuin me halutaan. Ja silloin niin kuin tämä sosiaalisesta prosessista tietoiseksi tuleminen ja siihen uusien elementtien tuottaminen on yksi, mikä liittyy myös tuohon tunteet, rationaalisuus. Mutta se on niin kuin hyvin integroitu kysymys ja niitä on tärkeää sitten taas kyetä niin kuin vähän eri vinkkelistä näkökulmista käsittelemään. Tuossa voisi vielä viitata, että tämä Edward de Bono, vanha kunnon 60-luvun kuusi ajatteluhattu on itse asiassa edelleenkin yllättävän hauska ja toimiva väline tietyllä tavalla käytettynä näissä kysymyksissä. Joo, ja vielä voisi täydentää tähän vain sen, että kun niitä asioita fasilitoidaan tunteiden kautta, niin kyllähän siinä yksi sellainen tällainen kuin metatavoite on myös sen porukan tämmöisen itsereflektiokyvyn kasvattaminen, jotta se rupeisi, ja siinä tulee nämä merkittävät hetket juuri, tai ratkaisevat hetket, että me ruvettaisiin niin kuin ryhmänä tunnistamaan niitä tunteita, ja sitten saadaan suurempaa vapautta esimerkiksi päätöksentekoon, että me ruvetaan katsoa sitä vähän laajemmasta vinkkelistä. Okei. Ja sitten tuohon vaan niin. Voisi lisätä vielä, että toi tavallaan niin kuin uusien kytkentöjen rakentaminen asioihin on myös yksi niin kuin se, että että niin ajattelussa kuin voisi sanoa arvoissa, tunteissa, sosiaalisissa verkostoissa ja niin edelleen. Että kun ihminenhän on tämmöinen kytkeytyvä olio ja nämä sosiaaliset verkostot ja myös ajatuksen verkostot ja tavallaan tunneverkostot, nämä kaikki vaikuttaa. Että kun näitä aletaan tehdä näkyväksi, niin siinä alkaa tulla uusi semmoinen voimaantumisen tunne, ennen muuta tunne, että pystyy tekemään uudenlaisia valintoja. Joo. Ja näiden neljän kuvan idea oli siis kuvata nyt tosin tätä, mitä me ollaan tehty. Ja just sitä, että uusiutumisprosessit on oikeasti aika raadollista hommelia. Se on ihan sama, niin kuin on tutkittu innovaatioprosesseja, niin innovaatio ei tapahdu missään helkkarin innovaatioseminaareissa, vaan ne tutkimusten mukaan tapahtuu aika rajun väittelyn, jopa manipuloinnin ja ties minkä kautta organisaatioissa. Ja silloin myös siellä liikkuu energiat. Et nyt kun hyvin paljon kehittymistä on semmoista poliittisesti korrektia sisäsiistiä, mikä robotisoi ihmiset ja sitä varten asiat illuu eikä tapahdu oikeasti mitään. Ja sitä varten meidän ymmärryksen mukaan niin systeemis fasilitoinnis voi tuottaa sen energian takaisin ihmisille. Ja saada niin kuin sitä kautta ihan toisenlaista meininkiä aikaiseksi. Ja sen verran toi Leni itse asiassa puhui työsvaiheessa noista aaseista. Mä löysin sua varten ihan ton vasemman yläkulman kuvan. Koska se kuvaa sitä, mikä on toi, mitä Leni on korostanut kanssa, että me toisaalta halutaan ja toisaalta ei haluta. Koska uusiutuminen on aina sekä uhkaavaa että innostavaa. Ja tämä jumittaa organisaatioita. Ja nyt meidän kokemuksen mukaan systeemis fasilitoinnis voi kaivaa näitä jumeja esiin ja leikata noin hännät auki, jolloin aset pääsee liikkeelle, energia palautuu. Mä vastaan vielä Anu sun kysymykseen, että miten pohjustatte tätä ihmettelyä tai tunteiden käsittelyä. Että ihmettely ei varmaan johtoryhmissä saa kovin korkeita pisteitä aina. Sitä voi pohjustaa esimerkiksi sanomalla, että tunteet on elintärkeitä informaatiota. Joo. Ja että meidän hermosto kertoo, meidän hermosto ja meidän tunteet on siis tiiviissä linkissä toisiinsa. Että ihan tämmöistä, niin kuin sen kyllä insinöörikin nostaa. Kyllä, ja just tuo insinööri tuosta erittäin hyvin tämän toiminnanohjaussanan. Kyllä, se on tosta. Mikä itse asiassa on?
täysin adekvaatti ilmaisu siitä, mitä nykyinen neuropsykologia tuottaa. Mm-hmm. Ja sillä tavalla siellä ajatellaan, että tunteet on meidän ohjausjärjestelmä. Sitten kyllä joskus pitää webinaari. Mutta odotetaan, nyt meillä on 5 minuuttia aikaa, niin mihin me halutaan käyttää se? Mikä on tässä olennaista? Nopeasti, että otetaan vaikka tämä. Okei, aloita sä, mä jatkan. Siis tuossa on yhdestä systeemistä lähestymistavasta napattu tiettyjä niin kuin jäsentämistapoja. Eli mihinkä me koitetaan vaikuttaa, jolloin voisi sanoa, että systeemis fasitoinnissa me vaikutetaan toisaalta suoraan tekemällä jotain ja sitten muuttamalla niitä parametreja, mitkä vaikuttavat ihmisten käyttäytymiseen. Yksi tuntemani isokkoon organisaation toimitusjohtaja puhuu paalutuksista ja se johtaa organisaatiota rakentamalla uusia paalutuksia. Annatko jonkun konkreettisen esimerkin paalutuksista? Uusi IT-järjestelmä sillä tavalla, että sen toimarin mielestä tämä oli paalutus. Ja ihmisiä ei pakotettu alkaa käyttää uutta järjestelmää, vaan se antoi jänniä uusia mahdollisuuksia, jotka oli hyödyllisiä ihmisille. Sitten tietyt tyypit alkoi ensin käyttää ja sitten tuli ketjureaktio, että vähitellen niin imi kaikki vastentahtoisimmatkin mukaan. Ja mitä se nyt liittyy tähän kuvaan? No, se liittyy kuvaan sillä tavalla, että toi vasemmalla toi toiminta-alueen rooli, että me voidaan vaihdella sitä, että mikä on ihmisten autonomia, suurentaa tai pienentää. Ja nyt esimerkiksi monet ketterät menetelmät ja scrumit, niin ne työskentelee tuolla autonomia toiminta-alue kuviolla. Ja se on kans usein liittyy ihmisten ahdistukseen, että jos se autonomia on liian iso, se voi synnyttää ahdistusta, jos se on liian pieni, niin synnyttää lamaantumista. Ja se pätee sekä voisi sanoa työpajoissa että koko organisaation kehittämisessä. Vaihdanta liittyy siihen, että miten ihmiset laitetaan seurustelee keskenään. Niin työpajoissa kuin organisaation rajoja ylittävästikin, ja se on yksi keskeinen, niin kuin voisi sanoa, modernin johtamisen ydin, että miten me rakennetaan tätä ymmärryksen vaihdantaa organisaatiossa ristiinpölytystä, mikä on taas mun lempisana. Joo. Ja sitten erilaisuus on se, että kuinka paljon me otetaan ihmisiä toisaalta ymmärtää erilaisuutta, että hyödyntää sitä, että tuottaa erilaisuuden kautta uusiutuvaa ajattelua. Ja sitä voi aika paljon kanssa ohjata. Fasilitointityöpajoissa koitetaan niin kuin rakentaa sen erilaisuuden ymmärtämisen ja lisäämisen varaan paljon, koska se erilaisuus synnyttää uutta ajattelua. Ja se purkaa näitä lukkiunta stereotypioita, mitä valtavan paljon tulee. Ja palvelutukset. Ne jäsentää. Ne on tavallaan. Siis ne on niitä vähän niin kuin merimerkkejä, että tässä on niin kuin se reitti, mitä pitkä voi mennä tai majatka. Ja ne vaikuttaa näihin. Joo. Ja sitten se kuva, minkä minun olisi laittaa, että ne oli purjevene ja moottorivene. Että voisi sanoa, että konsultointi ja perinteinen fasitointi on aika paljon sellaista niin kuin moottoriveneajattelua. Että ajetaan isolla moottorilla vauhdilla pisteestä A pisteeseen B. Ja systeeminen fasitointi on enemmän purjehtimista, jossa tarvitaan, että koko jengi on mukana, uusinkin kasti veneessä vetää aina jotain narua. Että se ryhmä toimii ja sitten yhdessä niin kun aistitaan tuulen suuntiin ja sitten toisaalta joku kuitenkin niin kun välillä kääntää peräsintä luovittaa, jolloin se on aika toisenlaista. Että tavallaan voisi sanoa, että me ollaan niin kun tämmöisen niin kun luomufasitoinnin kanssa tekemistä, mikä lähtee siitä, mikä on totta ihmisten kanssa, eikä koeta, ja rakennetaan sen päälle. Olisiko meillä sitten aika kertoa tästä? Joo. Vaikka kuten huomaatte, meidän juttua riittäisi. Meidän juttua riittää, ja nyt valitettavasti me ei ihan kaikkiin kysymyksiin myöskään ehditty nyt vastata tässä, mutta me oltaisiin kovin iloisia, jos me saataisiin teidän kanssa tehdä töitä. Eli elokuussa käynnistämme systeemisen fasilitoinnin valmennuksen täällä meidän tiloissa Leppävaarassa.
Ja siellä tullaan käsittelemään näitä teemoja, syventämään sitä yhteistä ymmärrystä ja hakemaan niitä konkreettisia työtapoja. Joo. Eli miten päästään eteenpäin systeemisessä facilitoinnissa. Ja tavoite on, että linkataan meidän ymmärrys teidän ymmärrykseen ja löydetään jotain aivan uutta, fantastisen huissaa uutta ymmärrystä, mikä on niin tyypillistä systeemisessä facilitoinnissa. Juuri näin. Ja tämä ykköskohta tässä diassa on siis tarkoittaa sitä, että mielellämme myös tulemme facilitoimaan systeemisesti sinun organisaatiotasi, jos sellainen tarve tunnistetaan. Joo, totta. Eilen sain taas yhden tilauksen tästä. No niin, hyvä. Laitatko vielä sen seuraavan kuvan, niin siinä on tämä konkretia, eli 27. elokuuta aloitamme, ja jos haluat jutella tästä lisää, niin pirauta jumalakummalle meistä tai laita meille viestiä. Tosi mielellään vastaan kysymyksiä kertaan lisää. Hyvä. Kiitos. Kiitos teille. Palataan asiaan. Joo. Kysely tämän jälkeen. Kiitos, jos vastaatte siihen. Jep.